Lämpimästi tervetuloa kaikki tänne, Kiitos. Tänne tota paikan päälle ja erityisesti kuluttaja Markus Leikola. Ja tota, ehkä pari sanaa tässä ensin. Eli itse tulen tässä siis paikalla päivystämään tämän SARV-nimikkeen takana. Olen siis Petteri Enroth Hullun SARVin hallitukseen ja tällä linjoilla on paikalla myös toiminnanjohtaja Riikka Laktsak. Ja tosiaan siellä tulikin just Riikalta viesti, että osallistujat voivat esittää lyhyesti kysymyksiä chatin kautta. Näin on. Markus Leikola on tehnyt pitkän ja monimediaalisen uran journalismin parissa, mutta on myös kirjoittanut tietokirjallisuutta, romaaneja, näytelmiä ja runoutta. Joten laajaa osaamista kirjoittamisesta löytyy. Tänään kuitenkin aihe on hieman teknisempi, eli tämmöinen kanadalainen Scrivener-niminen ohjelma, jota kai ei voi oikein tekstin käsittelyohjelmaksikaan kutsua, se on ehkä vähän turhan suppea määrä tälle, koska kyse on niin monipuolisesta työkalusta. Mutta ehkä Markus tästä kertoo enemmän ja sen pidemmittä puheitta mentäköön itse asiaan. Itse poistun nyt taustalle ja mulle voi esittää jotain teknisiä kysymyksiä chatin kautta, jos tarvitsee. Joo, kiitoksia omasta puolestani. Hauska nähdä, että tuo on herättänyt näin paljon kiinnostusta. Olen pitänyt muutamia Scrivener-koulutuksia aikaisemmin ja huomannut, että se kaikkein oikeastaan niin kuin paras ja käytännöllisin tapa on näyttää ja juosta läpi ja kysymyksiin vastaan ihan mielelläni sitä mukaan, kun niitä tulee ja sitten vielä lopuksi niihin yhteisiin kokemuksiin. Samoin jossakin kohdin, niin koska tämä on ohjelma ja ohjelmisto, jota kuten hyviä ohjelmia ihmiset muokkaavat oman käyttönsä mukaan, että on erittäin muokattavissa myöskin, niin on ihan kiva kuulla niistä teistä, jotka mahdollisesti olette käyttäneet, että minkä tyyppisiä käytäntöjä teillä on. Toisin sanoen mä käyn lyhyen juoksutuksen, joka ei lyhimmilläkään ole aivan lyhyt, mutta kuitenkin siihen näihin yleisiin ja peruspiirteisiin ja ennen kaikkea niin kuin argumentteihin, että miksi tätä kannattaa käyttää ja minkä tyyppisiin hommiin tämä on omiaan. Ja sitten jonkun verran väläytän niitä hieman edistyneemmille käyttäjille tai monipuolisempia ja kerron omista käytännöistäni, mutta juuri siinä yhteydessä niin voi olla ihan kiva kuulla myös muita kokemuksia. Eli ei ole oikeita ja vääriä tapoja, mutta on hyvin monia ja monenlaisia tapoja käyttää tätä. Vähän tämän Scrivenerin taustasta sen verran, että sen on kehittänyt kirjailija, kanadalainen kirjailija. Ja tämän koti, se löytyy helposti googlaamalla Scrivenerilläkin, sitä ei tarvitse muistaa, mutta se on hänen firmansa nimeltä Literature and Latte, eli literatureandlatte.com, josta sitten ohjelma voi myöskin hakea. Ja Scrivener on hyvin edullinen, että sen ikuislisenssi oli muistaakseni viimeksi, kun olen semmoisen ottanut, ja mäkin vaihtelen sitä vähän niin kuin sen aktivointikoneelta toiselle, että mulla on yksi ainoa lisenssi, niin se oli noin 40 euroa suurin piirtein, maksimissaan 50. Ja sen lisäksi sitä voi kokeilla 30 päivän ajan ilmaiseksi. Näissä 30, 1053 euroa, Pasi Huttunen, Itä-Suomen yliopisto kertoo juuri kaikille. Okei, mutta edelleenkin hyvin edullinen. Ja siitä on Mac-versio ja Windows-versio olemassa. Tämä ilmaiskokeilussa on vielä nämä 30 päivää, on sikäli merkilliset 30 päivää, että se tarkoittaa, että 30 kertaa, kun olet sen aloittanut. 30 eri päivänä. Se ei siis viittaa niin kuin yleensä kalenteripäiviin, vaan jos kone on ikään kuin vaan lepotilassa välillä ja Scriveneri ei ole välillä suljettu, niin se kaikki on yhtä päivää. Eli mulla muistaakseni tämä ensimmäinen 30 päivän kokeilu aikoinaan, niin siinä meni ehkä kolmisen kuukautta yhteen. Se oli syvästi hämmästynyt, mutta näin se kuulemma edelleenkin toimii tämä kokeilujakso. Ja sen huonoista puolista
tai ei tyypillisistä puolista mainittakoon ehkä se tähdellisin, että se on tai kaksi kappaletta, niin suomalaisen tapaan huonot puolet ensin. Ensimmäinen on se, että se ei ole, se on standalone, eli yksittäissovellus, joka ladataan koneelle ja toimii sitten sillä koneella, missä se on. Toisin sanoen siinä ei ole yhteistyömahdollisuutta verkon yli, niin kuin esimerkiksi Google Docsissa tai muissa vastaavissa sellaisissa, joita voi useampi, joka talletetaan pilveen. Se voi tallettaa sen varmuuskopion, niin ne failit sitten kyllä ihan minne hyvänsä. Mutta joka kerta, kun se otetaan käyttöön, niin joku ihminen ottaa sen yksin käyttöön sitten omalle koneelleen, omalla sovelluksellaan. Mutta ne sisällöt on siis hetken päästä näistä sisällöistä ja ohjelmasta erikseen. Ja toinen on tietenkin se, että siinä ei ole suomenkielistä oikolukua, toisin sanoen sitten kun tulee tarve lähteä julkaisemaan jotakin, niin se pitää tuoda sieltä Scriveneristä johonkin muuhun, tyypillisesti Wordin tai johonkin toiseen ohjelmaan, jossa on sitten tämmöinen automaattinen oikoluku. Ei ole myöskään ruotsinkielistä oikolukua, Espanja tai Saksa ja Ranska, nämä tämmöiset yleisimmät löytyy. Se on yllättävän pieni vaiva viedä se sitten ja oikolukea muualla. Isompi vaiva on, jos niitä oikolukukierroksia on monia, niin miettiä, muistaa ja versioida, että missä on se originaali. Mä teen usein ensimmäiset oikolukukierrokset kustannustoimittajan kanssa itse sillä lailla, että mä vien ne korjaukset sinne alkuperäiseen Scriveneriin, niin jotain sitten siitä ikään kuin uuden. Mutta katsotaan sitäkin hetken päästä. Tämä kehittyy koko aika ja tiedän, että on ollut jossain porukoissa epämääräistä puhetta siitä, että joko tämmöisellä joukkotoiminnalla tai muulla, niin myöskin suomenkielinen Scrivenerin ohjeistus tai käyttöliittymä ja mahdollisesti oikolukuukin pitäisi tehdä ehkä, uskon, että semmoinenkin päivä saattaa jonakin päivänä kyllä koittaa. Onko näistä yleisistä asioista tässä vaiheessa enemmän kysyttävää ennen kuin lähdetään katsoa, miltä se näyttää ja miten sinne voi mennä pitemmälle. Kysymys oli, että mobiilisovelluksen ja pöytäkonesovelluksen välillä voi kai synkata pilvipalvelun, kuten Dropboxin kautta. Mä en ole mobiilisovellusta käyttänyt erikseen, mutta mun käsitykseni on se, että ei voi, että nimenomaan, että tavallaan, että se perusajatus on se, että kun ne tavarat, niin kun sisukset roudataan sen kulloisenkin käsittelyn käyttöön, niin ne on sitten siellä. Se on eri asia, että miten se talletetaan ja minne se talletetaan ja että käytetään sitä samaa talletettua versiota. Eli kysymys ei ole niin kuin teknisestä synkronoinnista, vaan siitä, että jos ne sisukset tai se itse teksti on jossakin. Mutta katsotaan sitä hetken päästä, tämä rakenne selviää myöskin. Synkronointi on niinku väärä termi tavallaan silloin, kun meillä on toiminto, joka varsinaisesti niinku ei ole. Scrivener ei päivity käyttöjärjestelmän päivittyessä, vaan Scrivener päivitetään siten, että sieltä tulee ilmoitus, että nyt sitä voisi päivittää. Ja sitten sitä voi päivittää. Minulla on täällä pari omaa esimerkkitekstiä ja aloitetaan kokonaan uusi faili myöskin, mutta käydään ensin tämmöisessä valmiissa teksteissä läpi. Eli koetan nyt seuraavaksi saada tämän ruudun jaettua. Noin, niin teillä pitäisi näkyä Snow Leopard Sten komedia käsikirjoitusskrivenen ruudusta. Onko tällainen kuva kaikilla näkyvissä? Näkyy. Hyvä, kiitos. Ja katsotaan tätä käyttöliittymää tässä. Tässä kun lähdetään menemään, niin täällä on, näkyykö nämä hiirenliikkeet myöskin pitäisi näkyä? Varmistan vaan kun. Kyllä vain. Okei. Eli tätä ylävalikosta, nämä on aika normaaleja valikoita. Ja nyt siis vielä tästä Scrivenerin taustasta, kun sanotaan kirjailijan kehittämä, niin tälle kirjailijalle kävi siis sillä lailla, että tästä tuli niin suosittu, ja hän on nykyään ohjelmistovalmistaja, hän on 2 koodaria palkkalistolla, eikä ehdi tehdä kirjoja. Niin, mutta tästä näkyy hyvin monesta asiasta, että tämä on,
tämä on sellaisen ihmisen tekemä, joka käyttää ja tietää, millaisia tarpeita kirjoittajilla on. Niin kuin tuossa tilaisuuden kutsussa sanottiin, tämä sopii tietoaineiston jäsentämiseen isompiin projekteihin, mutta sekä tieto- että muuhun fiktiokirjallisuuteen. Ja perusajatus on hyvin yksinkertainen. Tässä binder, tai vasemmalla tässä näin, niin tämä on ikään kuin sisällysluettelo hyvin samannäköinen kuin mikä PDF-istä on. Että tässä on erilaisia lukuja tai alalukuja. Näitä kutsutaan yllättäen faileiksi ja teksteiksi. File on kansio ja teksti on se teksti siinä alla. Mutta myöskin siihen kansioon, eli failiin, eli ikään kuin kansion kansilehteen voi kirjoittaa itse. Jos puhutaan näytelmästä, niin aika looginen tämmöinen, että siellä on ensimmäinen näytös ja toinen näytös. Ja sitten niiden alla on kohtauksia, niin kuin tuosta näkyy tai tästä näkyy. Tässä näitä erinäköisiä tyylejä on mahdollista tehdä joko tämmöiseen suoraan automaattisesti näytelmätyyliin, joka asettelee nämä repliikit ja mahdolliset muut parenteiset sun muut sinne omiin paikkoinsa, tai sitten voi tehdä myöskin niin kuin proosatyyliin kirjoittaa ihan vaan. Asettelusta sen verran, että tämä tyyli on tavallaan, niin kuin, tämä on paljon wordia enemmän, tämä on irrallaan tästä. Eli sitten kun tätä lähdetään viemään muualle pois tästä, niin sen tyyli voi vielä määritellä uudelleen ja usein sitä joutuukin vähän säätämään. Et pohjimmiltaan tässä on kyse tekstielementeistä ja muista elementeistä. Täällä voi käyttää kuvia ja täällä voi käyttää lähdeviittauksia. Myöskin ristiviittauksia. Kirjoittaminen tapahtuu ihan normaalisti tuossa. Jos mä kirjoitan tuohon, näet missä kursori on, niin tuohon perään niin voin kirjoittaa, että uusi virke tähän ja sitten ja on kaikki copypastit ja muut. Noin ja sitten panna edit, undo, niin se poistaa sen ihan tavallisia toimintoja. Lähdetään katsomaan vähän, mitä nämä valikot on syönyt. Täällä faileissa uusi projekti, voidaan perustaa hetken päässä uusi projekti, viimeaikaiset projektit, suljeprojekti, tallenna, niin tallennellaan toisella nimellä ihan normaali import-export-toiminta. Tämä export on tietysti siinä vaiheessa, kun lähdetään sitten. Import tarkoittaa sama, kun tänne voidaan tuoda sisään. Tänne voi tuoda sisään kuvia, tänne research-aineistoja, kaikkea muuta, tekstinpätkiä muualta myöskin. Ja sitten backupit tietysti niin kuin on. Tässä voi olla myös, tämä tekee automaattiset backupit sinne ja sen mukaan, mitä säädetään, mutta näitä voi lisäksi manuaalisesti panna haluttuihin osoitteisiin halutuilla nimillä. Ja sitten printtausmahdollisuus myöskin. Se, mikä tässä on olennaista ja erilaista moneen muuhun, on tämä compile-valikko. Eli se tarkoittaa samaa kuin, että kun tässä nyt te näette tämän rakenteen, että tässä oli nämä tekstit, jotka on näissä kansioissa. Ja nämä on yksittäisiä tässä ylhäällä myös yksittäisiä tekstejä. Kaikkien tekstien ei tarvitse olla kansioissa. Kansio näkee tuommoisesta ikonista, joka näyttää avatulta kansiolta, ja teksti on sitten tuommoinen liuskan ikoni. Sitten täällä on vielä roskakori, ja sitten täällä on vielä muita kansioita kanssa. Mutta olennaista on, nyt me katsotaan tämä, mikä on kaikki tässä script-osaston alla. Sitten kun me ollaan saatu tämä valmiiksi, tai halutaan tarkastella kokonaisuutta, niin sitten me mennään tuohon, tai viedä se Wordiin, niin me mennään tuohon compiliin tuosta ja se koostaa. Nämä on nyt nimittäin tällä hetkellä nämä erilliset, nämä on erillisinä tekstitiedostoina, eli .txt-tiedostoina, jotka on formatoimattomia. Kaikki nämä niin kansioissa olevat kuin kansioissa olemattomatkin. Ja sitten Scrivener on ikään kuin antanut ohjeistukset, missä järjestyksessä ne on suhteessa toisiinsa. Ja sitten siellä on niinku tyylitiedosto yhtenä ohjaana, että miten näiden pitäisi näkyä. Mutta nyt kun me halutaan viedä tämä ulos, eli panna se ikään kuin kokoon näkyväksi ja käyttökelpoiseksi, voidaan käyttää vakio-tyyppisiä näitä compile-kääntöjä, lähinnä koostaminen. Niin täällä näkyy, täällä on hyvin selvästi jo tämmöisiä ehdotuksia. Nämä on ikään kuin valmiita tyylitiedostokokoelmia tavallaan, tyylikokoelmia. Proof copy, screenplay, short story,
Synopsis Outline ja sitten tuommoinen. Ja sitten on custom räätälöity. Mä oon nyt tässä räätälöinyt. Itse mä voidaan samalla katsoa, miten tämä on räätälöity. Ensinnäkin, että mitä me tähän kompilointiin include sisällytetään. No tässä on nyt se hyvä puoli, että jos tähän sisällytetään, niin tämä on nyt esimerkiksi tämä näytelmä. Niin tässä on valittu semmoinen, joka on ihan suoraan niin kuin luettava käsikirjoitus. Noin on enemmän toi johdanto kertoo, että mistä tässä on kyse, ja sitten tuotannon järjestämisestä. Nämä voi olla tuottajaa tai ohjaajaa kiinnostuvia, mutta jos joku haluaa vaan lukea se kässärin, niin ei ehkä niinkään. Mutta tuosta napsauttamalla saan tietysti tonkin mukaan. Mutta toisin sanoen, että ottaa mukaan vain nämä, mitkä on valittu. Tähän asti hyvin yksinkertaista, eikö niin? Ja sitten halutaanko me, että nämä eri jaksot, eli peräkkäin tulevat ladelmat, jotka nyt koostetaan yhdeksi tiedostoksi, että niissä on sivunvaihto välissä, vai että ne on semmoisina kuin ne on, niin kunkin kohdalla voi valita tuon erikseen. Sitten voi tietysti valita napsauttaa tuosta, niin se muuttaa kaikki noin. No ei muuta tuosta, mutta noin muuttaa periaatteessa kuitenkin voi. Ja tästäkin voi vielä valita, että otetaanko vain ne, jotka on mukana, jotka ei ole mukana tai kaikki. No mikä hyöty tässä on? No, tässä on se hyöty, että jos on todella pitkä kässäri ja sitten haluaa ottaa printin esimerkiksi luvut 1-3 ja sitten 6, 8 ja 9. Niin sen kun blokkaa tästä näyttä, mistä haluaa printin, niin tulee kauniisti yksi tiedosto, jonka voi sitten joko printata tai panna eteenpäin. Tämä oli sisällöt, separaattorit. Että mitä näissä on sitten aina niin kuin tekstien välillä, onko vaan tyhjä rivi, eli näiden tekstipätkien välillä, onko näiden kansioiden välillä sivuraja, onko näiden kansion ja tekstin välissä sivulla joko rivinvaihto, tyhjä rivi, sivunvaihto tai sitten jotain ihan muuta, niin näissä kaikki on mahdollista. Ja nämä voi aina säätää erikseen. Formatointi. Tässä on todella paljon monimutkaista tämmöistä säätöä, että mitä kaikkea sisällytetään mukaan. Mä menen niin tarkemmin. Miten muutetaan? Muutetaanko esimerkiksi värit pois? Merkataanko loppuun tuommoinen? Muutetaanko alleviivaukset kursiiveiksi ja noin poispäin? Eli niitä koostamissääntöjä vastaavasti, että mitä muutetaan. Voi olla esimerkiksi, että haluan muuttaa kaikki tanskalaiset ööt ja äät suomalaisiksi, ruotsalaisiksi ööksi ja ääksi. Siis, ja sitten mitä tehdään niin kuin alaviitteille ja kommenteille ja muille. Ja vielä sitten tämmöiset ihan niin kuin sivu ja fontti ja muut nämä perusjutut. Ja sitten tässä kaikessa on niin kuin, että mitä tästä tulee sitten lopputuloksena. Niin kuin olette ehkä huomannut mahdollisesti, niin tämä oli tässä koko aika kaikissa näissä eri vaihtoehdoissa. Niin tämä laatikko auki. Ja nyt tämä tarkoittaa samaa kuin, että tämä voi printata sellaisenaan. Tästä voi tehdä PDF:n, RTF:n, dokin tai jopa suoraan tämmöisen Kindle-tiedoston tai EPUB-tiedoston, niin kuin sähkökirjatiedoston. Et sen mukaan, että mitä mä sitten painan tuosta. Nyt kun mä painan tuosta, niin tehdään tässä nyt vaikka Word, noin, niin mä painan tuosta Compile. Niin se raksutti ton verran aikaa sitä, ja sitten se kysyi, mihin mä haluan tallettaa ja millä nimellä sen panna vaikka tuon työpöydälle, sinne tulee, että tämänpäiväinen koevedos näytelmästä ja .doc ja noin. Niin, nyt se koosti sen ja pani sinne, ja sitten sitä voi käydä katsomassa. Eli sillä lailla täältä saa ulos se versio, jossa panee Wordin dokkina ulos, niin se voi Wordillä sitten jatkaa. Oliko tästä kompiloinnista ja ulosottamisesta kysymyksiä, niin kun laitetaan katsoa, miten sinne saadaan sisään sitten tavaroita niin tässä vaiheessa. Ellei, niin mä jatkan täällä Scrivenerin puolella. Sitten katsotaan, edit-toiminnot on, nämä oli hyvin
yksinkertaisia insertoinnit ja etsimiset ja muut. Etsimisessä todella hyödyllinen tämmöinen project replace ja project search, eli sillä mä saan esimerkiksi, jos mä nyt totean vaikka, että mun päähenkilön nimi on Jalmari, mutta itse asiassa onkin ihan eri syyt, miksi sen pitäisi olla Ilmari, niin mä vaihdan tästä kaikki Jalmarit Ilmariksi koko käsikirjoituksessa. Noin. Suomen kielestä täytyy luonnollisesti olla tarkkana, että kun on sijamuodot, että jos on Jalmareita ja Ilmareita, niin sitten vaihdetaan Ilmar tai Jalmar ja Ilmar toisiinsa, kun meillä on nämä sana onnettomat. Mutta tämä on tosi kätevä ja käytännöllinen, ja nyt nämä pysyvät siis edelleen kaikki järjestyksessä. No, erityisen hyödyllinen piirre tässä Scrivenerissä sitten on se, että kursori jää siihen pisteeseen, missä me oltiin. Eli nyt jos minulla on täällä esimerkiksi tämmöinen luku, ja olen tuossa ajatellut, että mietin, että tuleeko tuohon jotakin ennen loppuun. Ja tämä oli nyt ensimmäisen näytöksen, ensimmäinen kohtaus. Ja sitten menen välillä kirjoittaa tänne neloskohtaukseen jotakin. Ja sitten muistan, että niin, että mun piti mennä tuonne ykköskohtaukseen. Niin ykköskohtauksen kursori on edelleen samassa kohtaa täällä. Se on tuossa alalaidassa, eli se oli tuossa noin mulla auki. Se on paljon tekstejä, pitkiä tekstejä. Wordissähän on nykyään myös se ominaisuus, että se kursori, niin että sen voi pyytää jatkamaan siitä kohdasta, missä oli. Scrivenerissä kursori on aina siinä kohdassa, kun palaat takaisin siihen alatekstiin, alaosaan, missä olet ollut, niin se on aina siinä kohdassa, missä olet ollut. Ja tämä on jotenkin hirvittävän määrä stressiä ja aikaa säästävä piirre, että ei tarvitse koko ajan miettiä, että missä mä olinkaan, tai voi käydä välillä muualla ja palata takaisin. Samoin kuin se, että se on niin kuin tämä visuaalinen hahmottuminen, että miten nämä eri osat on. Mistä pääsemmekin tästä edit-valikoinnista seuraava, eli view. Ja nyt me on katsottu dokumentin näkymä, mutta jos katsotaan corkboard, joka on siis tämmöinen ikään kuin korkkipohjainen ilmoitustaulu. Ja me katsotaan tätä koko skriptiä corkboard viewssä, tai katsotaan nimenomaan tätä actia näytöstä tuossa corkboardina, niin se on tämän näköinen. Ja nämä on ikään kuin olisi ilmoitustaulu, että missä on vähän tekstiä näkyvissä ja vähän näkyy jokaisesta jotakin. No mitä näissä näkyy? Ja nyt mennään tänne samaan aikaan näihin olennaisiin osiin. Tässä näkyy itse asiassa, jos otetaan tuo ykköskohtaus, niin täällä oikealla on tämmöisiä lisäkenttiä. Tämä on se tekstikenttä. Ja tässä on synopsiskenttä, joka kertoo hyvin yksinkertaisesti sekä otsikkoon, että otsikko on sama kuin tuossa. Jos mä vaihdan tämän siinä ykkönen, siinä 100, noin jopa noin, niin kuin huomaatte, niin se teki heti sen muutoksen tonne. Se teki saman muutoksen tonne tänne myös listaan. Eli ei ole mitään väliä, että kirjoitetaan, että mä voin tänne tehdä sen korjauksen myös eli palauttaa sen takaisin skene ykköseksi. Ja sitten klikkaan jonnekin muualle, ja se muutti sen tonne, ja se muutti tonne. Ja tämä synopsis on kokonaan oma kenttänsä, jonne voi kuvailla, että mitä tässä luvussa on. No, tämähän on usein erinomaisen tarpeellista, ja sitten täällä on lisäksi general metadata, voi tehdä document notes. Mä voin tänne esimerkiksi kirjoittaa, että pohdiskele päähenkilön lapsuutta hieman syvemmälle, tai sitten, että katso Wikipediaa, tai jotain ihan mitä vaan tuonne noin itselleni. Semmoista, mikä liittyy mulle tämän työn aikana tavallaan niinku semmoista niinku lisäinfoa, että joko mistä tässä on kyse, joka on semmoista, jota ei halua synopsikseen, tai sitten työvaiheeseen, tai niin kuin to-do-listaa. Tämä on osa tätä Scrivenerin fleksibiliteettiä, että näitä kenttiä voi käyttää hyvin monennäköisiä tarkoituksia. Ja parhaiten se näkyy täällä General Metadata-osastossa. Ensinnäkin tässä on sekä labelit että statukset, ja näitä labeleitä voi tarkoittaa samaa kuin, että nämä on värejä, ja siinä voi käyttää monen tyyppisiä, mä näytän hetken päästä toisen tavan käyttää. Status, mä käytän itse tämmöisiä, näitä voi muokata vapaasti miten haluaa, että et, tota, et,
Ihan ensimmäinen on se, että noustatus sitten, että pitäisi varmaan ruveta kirjoittaa siihen jotakin. No nyt se on ensimmäisen kerran kirjoitettu. No nyt se on sen jälkeen, tätä on jo korjautukin. Sitten on final draft, sitten täällä on vielä done. Joskus sen tässä kohtaa lukee, kuten kaikki hyvin tietää, final. Tai final, sitten kun se on ihan varmasti lopulta valmis. Mutta näitä on helppo sääntää ja muuta. Niin kuin huomaatte, tässä on include in compile, eli sisältyy siihen koostoon valmiina. Eli tämä peilaa taas niihin asetuksiin, mitkä meillä oli siinä compileissa. Jos mä käyn siellä compilin äsken, kun te näitte, kun te valittiin, että mitä me tehtiin siihen Wordin siirtämiseen ja koostamiseen mukaan. Jos mä tämän sieltä tuon täpän pois, että tämä ei kuulu siihen, niin se heijastuu täällä ja näkyy. Eli tässä on monta eri tapaa tehdä niin samoin muutoksia, mutta olennaista on se, että ne muutokset näkyy aina muualla kanssa. Ja tässä voi sitten valita nämä samat, että onko sivuraja ennen vai pannaanko sellaisenaan, niin jo tässä tai sitten siellä. Ja luonnollisesti siinä vaiheessa, erittäin hyödyllinen toiminto on siinä vaiheessa, kun kirjoittaa. Ja sitten huomaa, että nyt tästä tuli aika pitkä, mutta on ehkä syytä, että tästä kohtaa lähtisi toinen versio liikkeelle, niin vien kursorin tuohon ja sitten täällä edit-toiminnoissa on tämmöinen kohta, kuin. Hetkinen, vai mistä se nyt tuli? Mä käytän yleensä tätä PC:n hiiren oikeata näppäintä. Niin split at selection, jonka jälkeen tämä jakaa toista kohtaa tämän toiseksi luvuksi, jonka jälkeen tästä tuli ykkönen ja tämä loppupuoli on kakkonen. Se jakoi sen suoraan kahtia. Semmoista toimintoa, joka tässä on tietysti edit, undo, mutta se undo ei toimi tässä näin. Eli kun jaatte sen kahtiin, niin sitten sen jälkeen se pitää käydä. Ja kun rupeaa kaduttaa, niin se pitää copypastata ja käydä siirtää se tuonne perään. Me joudun tekemään manuaalisesti tämän numeroinnin, mikä johtuu siitä, että tässä voisi olla sen sijaan, että tässä olisi skene 1 ja 2, niin tässä voisi lukea myös yhtä hyvin höpö tai mitä tahansa. Eli kun eihän tämä niin kuin kone tai ohjelma ajattele, että mikä on 1 ja mikä 2, vaan sen mukaan, miten nämä on itse nimetty. Mutta sitten joka tarkoittaa samaa kuin, että mä joudun sitten tarvittaessa käymään noin. Mulla on aika usein se, että ison työn alkuvaiheessa järjestys on olennaista, mutta mä en ole vielä hirveästi niitä numeroa, mä näytän siitäkin hetken päästä esimerkiksi. Nyt tämä olisi varmaan tässä yhteydessä skene 1b esimerkiksi, voisi olla hyvä nimi. Ja niin kuin huomaatte, niin se tuli tuonne. Se synopsis ei tullut mukana, mutta mä voin tähän kirjoittaa, mikä tämä uusi synopsis on. Ja todeta, että tämä on itse asiassa niin valmis, että tämä on ihan jo final draft, vaikka tämä edellinen versio tuossa olikin vasta first draft. Niin näin tätä pääsee järjestämään ja näin tänne me huomataan, että tänne syntyi uusi. Tänne voi lisäksi, mä voin mennä tähän act-kohdalle. Ja nyt huomaatte, että kun nämä oli nämä, mikä näkyy yksittäisessä luvussa, oli tehty tuolla. Niin, kun tämä on tässä corkboard viewssä, niin tässä näkee jokaisesta aika kätevästi, että first draftit on tehty, mutta toi on jo finalissa. Ja sitten kun tätä alkaa lukea peräkkäin, niin tästä muodostuu se juonikin suorastaan vielä paremmin, jos mä katson tässä outline-muodossa, enkä corkboardina, jolloin ne on suoraan tässä alekkain. Ja yllätys, kohtausten juoni tai lukujen juoni, kun katsoo, sitten tulee se kirjan juoni tai sitten tulee kirjan synopsis. Toisinpäin kirjan synopsiksen voi jakaa vaikka ensin lukujen synopsiksen juoni ja sitten voisi alkaa kirjoittaa koko kirja. Tämä voi tehdä ihan missä järjestyksessä hyvänsä. Lisäksi olen valinnut tänne, näin näkin on muokattavissa, että mitä ikään kuin sarakkeita näytetään. Character count on tässä mukana. Mä näen suurin piirtein vähän, että minkä pitu siinä on. Nämä olisi karkeasti saman pitu siinä kohtaukset suunnilleen. Että jotain sitten on ainakin tietoinen rytmivaihtelu. Nyt tämä näyttää vaihtelevan tuommoisen 2500 ja 7000 merkin välillä, mikä on ihan hyvä. Tämä on vähän turha lyhyt kyllä omaksi kohtaukseksi. Tai sitten on semmoinen tosi
tässä on pitkä tauko, jos tuijotetaan toinen toisia tai jotain muuta, missä ei tapahdu. Tämä lyheni aika paljon, ehkä tuo ei ollut kauhean hyvä idea jakaa. Mutta tämä niin kokonaisrytmi pystyy tästä kanssa jonkun verran hahmottamaan jo. Ja sama koskee tätä näin vastaavasti sitten tässä näin. Sitten jos haluaa, niin voi olla tämmöisiä kuin näin tämmöisissä characterissa. Tämä voi olla luettelot, että ketkä henkilöt on. Putin ja Obama nyt ei ollut tästä näin kotoisia peräisin. Mä oon itse siirtänyt sen tänne alkuun ja luetellut. Tai ihan mitä tahansa niin voi listata tuonne. Jatketaan tätä eteenpäin, tätä view, mutta nyt te ymmärrätte document, corkboard ja outline viewn välisen eron. Tässä voi suoraan isossa dokumentissa hypätä ihan mihin hyvänsä kohtaan. Voi katsoa lähempää muuta, layout voi valita, että onko tässä näkyykö tässä tämä binder, joka oli tämä vasemmalla on binder, vai näkyykö tässä tämä inspector, joka on tämä osasto, vai näkyykö tässä vaan tämä keskihomma. Sitten jos haluaa oikein esimerkiksi niin kuin laittaa tämmöisen, että nämä ei näy kumpikaan, niin jotkut tykkää tämmöisestä näin, niin otetaan tuosta viewstä pois vielä inspektorikin noin, niin meillä onkin tämä koko arkin tai ruudun leveys käytettävissä, ja sitten on vielä tämmöinenkin mahdollisuus kuin enter full screen, niin näin, jolloin tämä tulee niin kuin nousee tähän hienosti esiin. Jotkut tykkää tämmöisestäkin näin, mutta siis tässä idea on se, että tämä on hyvin vapaasti muokattavissa, miten tätä halutaan tuota. Mä palautan noin näkyviin tuosta noin, niin miten tätä haluaa käyttää ja käsitellä. Voi jakaa split horizontal, split vertical, jolloin kaksi lukua on yhtä aikaa näköperissä. Jos haluaa verrata tekstiä tai muuta, tai rytmiä, tai että miten menee, niin ihan mitä hyvänsä. Niin tuosta tulisi split horizontal, niin tässä olisi yksi luku tuossa. Mä voin avata tästä erikseen jonkun vaihtaa ja tästä erikseen. Tai siellä on ekaksi tai vain nämä molemmat. Jos menen tähän ja vaihdan tästä vaikka skene 9, niin mulla on tuossa noin henkilöt. Ja tässä näin, niin mä voin katsoa, että oliko tuon henkilön nimi todellakin toi vai onko tämä joku muu. Muuten henkilön nimi ja mikä sen pitikään olla, niin tarkistaa tämän kaltaisia asioita. Ja nyt mä poistan tuon splitin tästä noin layoutista. No split tuohon. Ja sitten just nämä outlinerit, mitä kaikki tuossa näkyi siinä mikä koostinen, mitä kaikkea tässä corkboardissa halutaan, missä kaikessa halutaan, että näkyy labelien värit, vaihdetaan hetken päästä, ja katsotaan, mitä kaikkea tässä inspektorissa on, synopsikset ja notit, ja voi olla avainsanoja ja snapshotteja ottaa ruutukaappauksia tästä näin, ja kaiken näköistä hienompaa tehdä. No, projektiin sitten voi tehdä new text, eli uuden homma, sitten saa näitä statistiikkoja, katsotaan vaikka project statistics, se laskee sitä hetken aikaa mitä tää tulee. Et koko projektissa on 15,500 sanaa tai ton verran merkkejä, ja sitten tästä nimenomaisesti, mikä tässä on avattu, on ton verran. Tämä laskee oletusarvon, että mitä tämä on taskukirjana ja mitä tämä olisi niin kuin suht kohti normikokoisena kirjana sivuiksi muutettuna. Älkää kysykö, mikä se muuntokaava täsmälleen ottaen on, mutta se antaa nyt jotain suuntaa kuitenkin siitäkin. Sitten tässä näin, tämä on ihan perus tämmöisiä dokumentti niistä ja sen enempää formatoinnista, niin täällä voi siis formatoida aika monta asiaa, fonttia ja tekstiä ja muuta. Sitten on erinäköisiä vakioasetusten määrittelyjä, jossa on useita ikkunoita, ja sitten on tietysti helpit. Tämä interaktiivinen tutoriaali on erittäin hyvä. Et sitten kun tämä ottaa käyttöön ja ottaa siihen kokeilukäyttöön, niin kannattaa melkein sitä juosta tunnin verran läpi ja tehdä ne tehtävät, mitkä siellä on, niin se on tunnissa. Tässä on vähän sama tässä Scrivenerissä niin kuin telkkarin kaukosäätimessä, että
että siinä on ne napit, mitä niinku tarvii niinku heti ja millä saa homman toimimaan. Sitten on hirveä määrä semmoisia nappeja, mistä seuraavan 3 vuoden aikana ei ole harmaita aavistuskaan, että mitä noi tekee, kun niitä ei tarvitse. Mutta sitten joskus herää innostus ja sit kiinnostus kokeilla ja sitten huomaa, että siellä on paljon muutakin. Ja näitä videotutoriaalejakin olemassa ja toista pääsee suoraan tuonne verkkosaitillekin. Tuolla helpistä. Perustetaan uusi projekti nyt. New project tulee näkymiin tämmöinen. Ja voidaan valita joko ihan tämmöinen perus tai sitten valmiiksi formatoitua niin romaania, romaaniosissa tai novelli. Novellista niin kuin näkyykin, että se alkaa, toi teksti alkaa jo tuosta kansisivulta. Non-fiction, niin ja tässä on sitten, nämä on semmoisia niin amerikkalaisia standardimalleja, niin mitä on käytössä. Script writing, täällä on hyvin monta eri kanssa, BBCin kuunnelmat, komedia, Comic Sans vaan Comic Script, näytelmä ja lavanäytelmä USA:ssa ja UK:ssa erikseen. Sitten on vielä sekalaisia reseptikokoelmankin. Näitä. Valitaan täältä näin yksi, että mikä se on, niin otetaan nyt vaikka non-fiction, jos ollaan lähdössä kirjoittaa vaikka Suomen taiteen kultakauden historiaa ja pannaan tuohon noin, että nimi on kultakausi. Ja pannaan tuohon, että mihin kansi on, voi valita, mihin se sen tallettaa ja sitten vaan tuosta create. Ja nyt se loi sen tähän näin. Näin, tuossa on manuskript, lähtee liikkeelle. Täällä on valmiiksi, niin kuin mallina on ensimmäinen kansio, alakansio, kansio ja alakansiokin vielä sille ja loppu. Nootit ja sitten on tämmöistä frontmatteria, johon voi täyttää ja muuta. Ja sitten kun näitä lähtee monistamaan ja jakamaan ja lisäämään, niin siitä se sitten... syntyy. Tässä tapauksessa täällä on ideoille oma alueensa ja sitten researchille vielä, ja aina yhtä tärkeä tuo roskakorialue. Ja mitäs meillä on? Jaha. Nyt ei näy tämä uusi. Niin eipä näykään, kun se on eri ikkuna. Niin hetkinen. Tai nyt näkyy tämä uusi. Eli otetaan täältä, tehdään vielä uusi. Täältä lähdetään New Project, nyt näkyy, eikö niin? Ja valitaan täältä, katsotaan näitä malleja valmiiksi formatoituja, jossa on BBCin ja Yhdysvaltain ja Stageplate ja fictionissa on novellit ja romaanit ja täällä oli se reseptikokoelma ja muuta, ja otetaan, valitaan tämä non-fiction, mutta kun meillä on nyt Suomen kultakauden historia, niin tehdään tästä antiikin saa periaatteessa kyllä muutettua ja formatoitua novellista reseptikokoelmaksi. Miksi ei, jos siltä tuntuu, mutta harvemmin sitä käynyt kokeilemassa. Mutta periaatteessa tämä pystyy mä teen tämän perustamisen tuosta noin vielä. Antiikin vitsit oli tämä nimi ja valitaan, mihin kansioon se tallennetaan ja tuosta muodostetaan. Ja sitten on antiikin vitsit, on tästä lähtee liikkeelle ja täällä on valmiiksi tämä manuskriptosasto, kappaleet, alakappaleet, noin, ja sitten näitä voi lisätä ja jakaa ja niin poispäin. Otan nyt kysymyksiä tähän väliin. Eli mä käyn ensin läpi tämän novellista reseptikokoelmaksi, niin nyt kun tämä oli tämä non-fiction, niin me voidaan vaihtaa tuosta formatting ja mennä script writing ja script settings, niin tehdä tästä näin, niin mennään noin, niin sen pitäisi periaatteessa vaihtaa, mutta en takaa, että lopputulos näyttää, mutta teoriassa tuosta noin.
Sitten seuraava kysymys otetaan. Esa Laakseen kirjoitan tekstissä, käytetään paljon kuvia, voiko tuoda ja voiko kuvia käsitellä kirjoittaa erillisessä kuvatuksessa, voiko kuvia siirrytään? Kyllä voi. Tänne voi tuoda siis tuosta, kun menen tänne taas Scrivenerin puolelle, niin täältä valikosta, niin hops nyt, sehän ei pitää tämä Scrivenerissä poisteltu tuo äskeinen, pitäisi olla, eikö niin, pitäisi nyt näkyä, jos on oikeassa, niin tämä edelleenkin, tämä uusi, niin täällä oli tuo file-valikko ja siellä import, niin files, tuolta voi tuoda ihan mitä hyvänsä faileja, mitä täällä on koneella, ja siirtää niitä joko keskelle tekstiä tai researchiin tai minne vaan, yksi hyvä ajatus on perustaa vaikka kuvavarasto tänne erikseen, mutta niitä voi siirtää siis myös sinne synopsiksen alueelle, tai niitä voi siirtää sinne document notesiin. Mulla on joskus ollut joitain stillikuvia itsellä document notesissa, niin kuin sille, että tästä kuvasta pitää jotain kertoa ja kirjoittaa, mutta se ei ollut siellä tekstin keskellä. Mutta onnistuu kyllä. Kuvateksteissä on sitten se formatointikysymys aina, ja katsoa, että se voi olla, että se jää Wordin puolelle sen fontin säätö viime kädessä, en ole ihan varma, en ole itse sitä tehnyt ja kokeillut. Sitten oli vielä yksi kysymys. Jos on melkein valmis tekstikokonaisuus, onko järkeä siirtää se enää Scriveneriin? No se riippuu. Se riippuu tuota koosta. Mä näytän tuossa hyvin ison tekstin seuraavaksi. Ja semmoisen, jonka käsittely ei olisi onnistunut. Tuon näytelmähän nyt olisi pystynyt tekemään muutenkin tai muuallakin. Mutta kysymys on aika paljon siitä, että jos haluaa järjestellä toisin sanoen, katsoa ja kokeilla eri järjestyksiä ja rinnakkain ja muuta, niin tämä on niin kuin materi. Mä mielen, että Scrivener on yhtä lailla, kun se on hyvä kirjoitustyökalu, niin se on materiaalinhallinta ja jäsentämisjärjestelmä. Se on siis ajattelun apuväline. Ja se, että millaisia ajattelun apuvälineitä kukin käyttää, riippuu tietysti siitä, miten kukin ajattelee viime kädessä. Sitten on lähdeviitteistä kysymys. Mä en lähde yksityiskohtiin muuta kuin totean vaan, että siellä on olemassa täällä, löytyy tästä valiko, meillä ei aika nimittäin riitä, täältä löytyy tuolta, hetkinen, missä se nyt olikaan. En suorata kädetä muista, mutta tutoriaalissa on siitäkin kyllä olemassa. Lähdeviitteet pystyy laittamaan nimenomaan sille, että se voi niinku säätää että minkä tyyppisen, miten ne tulee, tuleeko ne niinku sit sivun alla laittaa vai luvun loppuun vai koko opuksen loppuun. Tässä vaiheessa toivottavasti riittää vastaukseksi. Ja sitten Antti Selkokari, jos on 15-30 merkkiä asiatekstiä sekalaisena muistiinpanokansana, miten sitä lähtee käytännössä käsittelemään? Minä tekisin sillä lailla, että avaisin täältä uuden projektin, niin kuin nyt vaikka tämä, mikä tässä ruudussa on, ja ottaisin sitten yhden tämmöisen tekstin auki, itse asiassa tuosta tämä subsection. Ja tämän nimi on esimerkiksi vaikka Raaka kasa ykkönen, mikä vastannee aika hyvin sen sisältöä. Sitten toisin sen tänne näin kokonaan koko jutun. Ja sitten alkaisin sitä, mitä edellä oli tämä split, niin kuin jakamaan, pilkkomaan erinäköisiin osiin. Antaisin niille kullekin nimen, järjestäisin niitä johonkin järjestykseen. Nimeämisen selkeys on niin kuin A ja O, koska silloin tässä näkymässä tai tässä corkboard-näkymässä kykenee niin kuin saan pääsemään kärryille siitä, että mitä siinä on. Mä siirryn oikeastaan nyt näyttämään mun viime keväänä ilmestyminen 1180-sivuisen romaanin skrivinen versio, että niitä näette paremmin tämän ison materiaalin sen, miten se toimii. Se on tässä avattuna näin ja tulee näkyviin näin. Ja sitten mä menen täältä Zoomista tänne Scrivenerin puolelle vielä.
Eli mulla on ihan hirveä määrä metadataa ollut täällä loppuvaiheessa, niin sitten, että täällä on yksittäinen luku ja alkuluvut on osa näistä sitten lopuksi niin kuin näette, että lähti tuo kiekko pyörimään, että siinä kestääkin vähän aikaa ennen kuin se löytää. Mutta mulla on tässä 3.1 ja 29/29K on mun oma merkintä siinä, että se on ollut alun perin niin 29 000 merkkiä pitkä ja sitä on editoitu niin, että se on edelleen 29 000 merkkiä pitkä. Ja sitten siinä on kuvaus siitä, mitä se on, pitää sisällään tuossa otsikossa. Sitten siinä on tämä numerointi, joka on koko ajan on vähän muuttunut, kun on mennyt. Ja täällä on vielä synopsiksessa keskeisiä asioita mainittu. Sen lisäksi on labelit on. Tässä on nyt värikoodi käytössä. Detskuja puuttuu. Ensimmäinen versio, ensimmäinen lähetetty kustannustoimittajalle, toinen versio edit, toinen versio korjattu, toinen versio lähetetty final, ja sitten on vielä työn alla ja muistiinpanoversiot ollut. Nämä on nyt aika kauniisti niin kuin näkyy tässä samanvärisinä, mutta te näette, täällä on jäänyt muutama, lopuksi tuli kiire, muutama on jäänyt muuttamatta, niin mä näen heti, että mitkä täällä on edellisessä vaiheessa vielä läpi. Ja tyypillisesti jossain tämmöisessä isossa projektissa, kun tässä on niin kuin 50 suurin piirtein eri näitä tiedostoja, tai itse asiassa satakunta näitä yhteensä, näitä niin kuin eri tekstejä, alatekstejä järjestää, niin se, että missä mitäkin on, missä vaiheessa nämä on, niin tämä värikoodi kertoo mulle heti, että mitkä on kokonaan valmiita, mitkä on ensimmäisestä kierroksesta menty, mihin pitäisi tehdä jotakin niin kuin tosi näppärästi ja nopeasti. Sitten kun tuo historiallinen romaani, niin mulla on tuossa jälleen kerran niin kuin käyttänyt itse vielä näiden siis tämän general metadata versio ja draftin lisäksi, jotka itse asiassa mulla on vähän niin kuin redundantti asia, että first draft, tässä on nyt ihan näin standardi, mä oon huomannut, että mulla on helpompi käyttää näitä värikoodeja, mutta tähän voi käyttää ihan mitä vaan, vaikka se, että kuka on päähenkilö tai se, että jos on, voisin kuvitella, että joku semmoinen monen kirjoittajan kokoelma, mutta jossa eri ihmiset tekee eri juttuja, että kenellä toi on viimeksi käynyt nähtävänä, tai jos useampi ihminen katsoo, niin hyvin monennäköisiä. Mutta tästä niin kun näkyy heti, tulee esiin tämä, että tämä oli final, toi väri, mutta sen sijaan tämä väri on toinen versio lähetetty, niin mikä näkyy tuossa oikealla. Ja mä oon nyt pannut tähän, kun tuo historian romaani todellakin tuossa on koko joukko lyhennykset, minä vuosina vuosien välille tämä sijoittuu ja sitten lisäksi, että missä paikoissa ketä henkilöitä siinä on ja muuta tuommoista. No tuosta ei ota kyllä kukaan muu kuin minä itse selvää, että mitä noista tapahtuu. Sitten täällä on tämmöisiä tämä 10/28 on just sitä, että 28 oli alkuperäinen tai sitten toisinpäin 10 000 merkkiä ja sitten 28. Niin sitten seuraa se, että kun mulla on tämmöinen iso faili, jossa otetaan nyt täältä tämä Project Statistics, että mitä kaikkea tämä on syönyt, niin tämähän kertoo vain ja ainoastaan, kun tämä vähän raksuttaa tästä näin. Kestää hetken. Niin tämä kertoo vain sen, että täällä on kaiken kaikkiaan on 800 000 merkkiä. Siis tämä ei pidä paikkaansa, tässä on 1 800 000, mutta tämä on se varmaan se valikoima, mikä tässä on otettu mukaan. Ja 289 tai 491 sivua, mutta sitten kun mä näen, että mun piti lyhentää, noin 100 000 merkkiä, niin noista mä saan suurin piirtein katsottua, että minkä verran se lyheni ja piteni. Pitene niin kuin tämmöisessä isossa mitassa. Ja nyt katsotaan taas. Anni Vartola, millainen riskialentus Scrivenerissä, jos vaikka vahingossa poistaa jonkun tekstin? Tallentaako logitiedostoa? Ei tallenna logitiedostoa, mutta tallentaa kyllä. Kyllä ensinnäkin mä voin milloin tahansa painaa tuosta file save, noin. Mutta sitten sen lisäksi tämä tallentaa niin kuin säännöllisin välein ja aina kun tästä menee pois. Ja nimeää ne kellonajan mukaan automaattisesti ne backup-kopiot. Ja mulla on kyllä tyypillisesti ennen kuin kustantajalle,
ennen kuin painokoneet, ennen kuin se on tullut painokoneista ulos, niin mulla on tuommoinen 50-100 eri versiota, niin kuin, jotka on automaattisesti numeroitu ja järjestyksessä, ja ne, mitkä mä oon vielä itse manuaalisesti tallettanut, mä talletan niin kuin päivämäärä. Undo, niin kauan kun se on se auki, sä voit käyttää niin kuin undo-toimintoa tietysti, mutta sitten kun se on tallennettu, niin se on tallennettu, mutta kun sä tallennat yhden version, seuraavan version, edellisen version, niin tämä on minusta, mulle tämä on ollut toimiva ja riittävä tämä riskialue, se on oikeastaan se, mitä mä pystyn sanomaan, mutta kunkin meistä hermot on varmasti myöskin erilaisia. Tekisin melkein nyt sen, että mä menen takaisin tähän naamanäkymään, lopetan jakamisen ja vastaan mielelläni kysymyksiin, mä pääsen nopeammin, että meidän tarvittaisiin tuonne, koska kellokin on jo 14.53, aika menee nopeasti, mutta kysykää ihmeessä ihan mitä vaan. Älkää nyt sanoko, että kaikki on ihan selvää tästä. No mä kysyn toisinpäin, että onko semmoista, tuolla on puheenvuoropyyntö, niin se on varmaan nyt tuolla hostista kiinni myöntäessä. Mutta laitatko, mitä mä päädyin työkaluun oli? Mä päädyin oikeastaan varmaankin sille, että joku kollega Suomessa tai ulkomailla käytti sitä ja sitten kokeilin. Ja se oli kyllä rakkautta ensisilmäyksellä, että ei ole ollut haluja vaihtaa sen jälkeen. Ja tiedän, että Suomessa kirjailijoilla tämä on aika ylivoimainen ykkönen, ne, jotka jotakin käyttää. Sitten on tietysti on ihmisiä, joilla on omia suosikkeja tai muuta, mutta mä en näkisi, että tässä on ihan suoraan niin kuin semmoista niin kuin päikseen kilpailua siinä mielessä. Onko kokemusta, miten Scapula toimii Scrivenerin kanssa? Ei valitettavasti ole. Onko jollakin? Onko muuten joku käyttänyt nyt Scriveneria ja millaisia kokemuksia? Olisi ihan kiva päästä tähän jakamisvaiheeseen edes tässä lopussa jakamaan mahdollisesti myös muiden kesken tietoa. Niin. Mitä teen Wordillä, mitä teen Scrivenillä? Mä teen lyhyet, selkeät hommat, kolumnit, jutut alle 10 tai 15 000 merkin niin kuin yhden aiheen, yhden teeman, jossa ei ole erinäköisiä materiaaleja tai jossa, niin kuin, jotka on niin kuin koherentteja, kompakteja, niin ne mä teen Wordillä suoraan, mutta kaikki semmoinen sun, mitä pitää järjestää, vaikka ne tekstit olisi lyhyitä, esimerkiksi runokokoelmat niin Scrivenerillä ilman muuta, niin sitten se niin lopullista järjestystä on paljon helpompi sumplia. Ja sitten Wordille teen sen viimeisen vaiheen oikoluvun todellakin niin myös. Onko jotain, mitä ei voi copy-pastata suoraan ohjelmaan? Varmastikin on, mutta ei ole suoraan tullut vastaan, aika monipuolisesti kykenee. Ja sitten tuleeko fontit ynnä muut mukaan, kun siirretään Wordiin? Tulee, mutta täsmälleen sen mukaan, mitä siinä kompilointi, eli koostamisvaiheessa määritellään. Eli jos siinä sanotaan as is, niin se tarkoittaa sitä, että silloin kaikki tulee niin kuin just sellaisena kuin se on. Mutta jos haluaa muuttaa, että esimerkiksi vaihda fontti siihen ja tähän ja tuohon, niin sitten se muuttuu. Itselläni hyvät kokemukset on erinäköisistä erikoisfonteista ja merkeistä, niin kuin kyrillisistä tai arabialaisista, persialaisista aakkosista, että ne tulee ihan sellaisena ja tyyliä myötä. Ja samalla lailla kaikki fontit, mitä asentaa omalle koneelleen, on myöskin Scrivenerin käytettävissä tietysti. Mutta paljon on kyse sitten just siitä, että jos on joku harvinainen fontti, joka ei välttämättä sitten jonkun toisen koneeseen, mihin se lopputuotos siirretään, niin sehän ei ole Scriveneristä kiinni, vaan fonttien välisistä yleisistä ongelmista. Mutta kaikki, mikä pätee fontteihin noin niin kuin perustasolla yleensä, niin pätee kyllä tässäkin, ehkä näin voi sanoa. Ville, vihaa uusien ohjelmien opettelua.
tämä on aika helppoa ja aika mukavaa opetella. On ihmisiä, jotka ovat ilmoittaneet, että on heillekin liian hankalaa, mutta mä en usko, että on kuitenkaan hankalampaa kuin joku toinen. Tietysti on olemassa myös ihmisiä, joille kaikki on hankalaa ja pitää vähän katsoa, miten tekee. Mut suosittelen kokeilemista ja nimenomaan sen interaktiivisen tutorialin kautta. Se on todella hyvin niin kuin pedagogisesti tehty, että siinä tulee onnistumisen kokemuksia nopeasti ja paljon, ja sehän on oppimisessa tärkeää. Hakemisten teko varmaankin onnistuu. Ei sillä lailla onnistu. Automaattisesti hakemistossahan pitää määrittää aina, että mikä on se asia, mikä haetaan. Et kun ei voi niin kuin sanoja koodata, että tämä on sellainen sana, joka tulee hakemistoon. Mutta kun kykenee, jos mä ajattelen, että vaikka nyt tyyliin henkilöhakemista, siis niin kuin asiateoksen lopussa, niin onhan tässä tietysti tämä projektikohtainen haku, se mitä mä näytin, hae korvaa, Jalmari, niin tietysti sillä voi hakea myös, että missä kohtaa ne sanat on, mutta sitten lopullinen sivunumerointi, niin kuten tiedetään, niin kaikessa, niin sehän voi vielä muuttua sen jälkeen. Scrivenerissä itsessään ei siis ole sivunumerointia niin kuin Wordissä, koska tämä on niin kuin tekstimassojen käsittely, ei varsinaisesti leiskaustyökalu. Tässä voi tehdä näitä formatointeja, koska se helpottaa joidenkin tekstien ja joidenkin kirjoittajien työskentelyä. Mutta tämä ei lopullisesti kantaa sivumääriä ja sivuille jakamiseen, ja se on ehkä hyvä ottaa huomioon. Kirjoittaisitko yliopistollisen tutkielman tyylin Gradu S:llä, eli Scrivenerillä varmaankin, koska Gradu S on minulle tuntematon konsepti. Varmaan kirjoittaisin, joo, kyllä, koska nimenomaan aineistohallinnastaan siinä on usein kyse, ja siitä, että niin kuin asiat jäsentyy. Että kaikessa semmoisessa, missä on niin kuin todennäköistä, että tulee vastaan tarvetta järjestyksen muuttamiseen, tarvetta pilkkoa jotakin ja sitten yhdistää jotakin, niin tämä sopii erinomaisesti kaikkiin semmoisiin töihin. Et pienet on niin kuin tavallaan pieniä ja selkeitä. Mutta mitä isompi ja tyypillisesti ja mitä enemmän siinä on niin research tai muuta painotusta, niin sen enemmän niitä asioita, joiden lopullisesta, että täällä on niin kuin helppo myös kirjoittaa tekstin pätkiä. Ja usein se on, mä olen itse huomannut, että se on niin kuin motivoiva tapa saada aikaan sitä tuntemusta, että tämä päivä ei ole mennyt ihan kokonaan pelkästään prokrastinointiin, olenpa kirjoittanut jotakin, kun teen pienen pätkän jostakin ja ehkä pienen pätkän jotain toista, lataan ne tuonne omikseen ja mä en tiedä välttämättä yhtään mihin kohtiin ne tulee sitä lopputulosta vielä, tai tiedän ehkä suunnilleen, mutta ne on siellä niinku semmoisena molekyyleinä olemassa ja silloin mä oon niinku tehnyt jotakin, joka on konkreettista, että vaikka sillä olisi vielä sitä niinku paikkaansa siinä kokonaisuniversumissa. Joo, on tämä viitetoiminto, niin kuin sanoin aikaisemmin tuossa, niin se on olemassa meille, vaan nyt se on sen verran työlämpi ja spesifimpi, ja en ole sitä, mä oon kerran sitä käyttänyt niitä, mutta siitä on pitkä aika. Niin. Mutta löytyy ohjeet ja tutoriaalit on erittäin hyviä, mutta viitteitä voi tehdä. Meillä alkaa varmaankin tulla myös aika vastaan. Ehkä tässä kohtaa on aika kiittää Markus Leikolaa koulutuksesta ja myös yleisöä hyvistä kysymyksistä. Tästä varmasti pääsee halukkaat jo ihan hyvään alkuun ohjelman kanssa. Eli ei muuta kuin kiitoksia kaikille ja seuraaviin kertoihin. Joo, kiitos omasta puolestani myös. Ja niin kuin sanottu, että on alkuvaiheessa uhraukset on enemmänkin aikaa, mutta aika nopeasti pitäisi syntyy niin kuin semmoinen käsitys, että haluaako tällä jatkaa vai ei jatkaa, että sekään uhraus ei sitten välttämättä, jos päätyy siihen, että ei kuitenkaan, niin sekään ei välttämättä niin iso, mutta suosittelen. Sitten kun kokeilee, niin tietää enemmän. Kiitos kaikille.